Joskan potti, Joskan potti, kilikatikaa. Tää ei voi mitään tehdä, onnistua. Morjentes ja tervetuloa pointtaa klikkaa pelaa FTL:n pariin. Ja oli kyllä vähän liian helppoa viime kerralla. Mä oletan, että tällä kerralla on sama homma. Hei, ketä meillä on paikalla? Huikatkaa vaikka oma joku call sign inneni. Grummar edelleen täällä. Schwerbelastung. Vantatusta. Sete täällä. Terppa elikkä Kraus elikkä hammaslääkäri. Hyvä. Meillä on aikamoinen posse tässä kasassa. Koitetaan nyt saada miehistöönkin tuo kyseinen posse. Nyt siirretään meidät taas tänne pieneksi tänne. Meillä on nyt liikuta paketti tuossa järjestelmissä ja aseessa. Että voisi hyvinkin pistää miehistöön kohta tätä rahaa. Kyllä. Aloitetaan siitä, että mihin lähdetään tämä kolmas sektori? Me viimeksi lopetettiin siihen, kun päästiin maaliin, mutta nyt päästäisiin päättämään, että lähdetäänkö piraattien matkaan vai Neppulaan? Jack Sparrow ja Turpa. Joo. Joo, vähän haastetta peli. Otetaan tästä taas votetukset, eli Grummari ja Sverbe oli piraattien kannalla. Mitä sanoo Lanta? Neppula, Nonkindi. Äänestetään Unchartedia. Selvä. Sitten Setehi. Kyllä, me nyt mennään rohkeasti kohti tutkimatonta. No niin, Nepule. Ja sitten päätös, Terppa. No tiedemiehenä, niin mun pitää sanoa, että Uncharted. No niin. Oli ihan varma. Joo, mä olin kanssa ihan varma, että piraatit voittaa. Mutta nyt jännittävää Nepulaan. Tää on aina kyllä semmoista touhua, että huhhuh. Kyllä. Mä näkisin, että tää on ihan hyvä alustalo sen nebulointiin. Mahtava. Manhasin. Joink. Joink. Many electronics fail in these clouds. You will have to tread lightly. Kulkea valoisasti. Kyllä. Valot jäällä. Älä näe muita. Niin. Nyt tietysti Nebuloissakin löytyy kauppoja, mutta no katsotaanpas karttaa. Semmoinen marjapuuro. Haisin ennen kuin lähdetään hyppiin sen kannalta, että vaihettais miehistöksi meidän uudet tulokkaat tosta. Niinkö? Kyllä. Näin. Siitä heti Setehi kärkee. Vai Sete, annapa joku hyvä avaruudellinen lempinimi tulle sun hahmolle. Spete. No mennään sillä Esan Spetehillä. Spete. Se on semmoinen. Joo. Sitten Nonkindi. Onko, mikä se olisi semmoinen oikein miellyttävä avaruudellinen? Vierasu. Mikähän se olisi? Heitänyt jotain. Vierasu. Sulla tuli joku sinne outo ääni, jonka mä tulkitsin, mutta Space Fart. Se oli rykimistä vaan. Yes, Kindi. Vapaaehtoinen etätehtäville. No, Speskin. Yes, Speskin. Speskin. Ja sit se lyhentyy joskus Spasekiksi varmaan. Spasekki. Puolalainen. Spasekki. Joo, ja sitten kalpaa työvoima. Olisiko Krause siellä niin Mantis-versiona? Krause. Joo. Mä mietin semmoista niinku Space Dentist Kraus, mutta se on liian pitkä. Se on yllättävän hankala varmaan tehdä hammaslääketiedettä, kun on semmoset metripituiset vesurit etukäsinä, mutta en mä näkis mitään ongelmaa. Ainakin hampaan poisto onnistuu, lähtee koko leuka. Space Oral. Sporal. Käy hyvin. Ei vitsi. Se on hammaslääke. Se on siinä. Ja kato mitkä piirit. Spete, Spacheki ja Sporal.
No niin. Me halutaan lisää miehistöä. Kyllä me tarvitaan lisää. Vaikka ihan kova miestä. Mut nyt puolalaisia. Puolalaisia. Kuka siellä istui puikoissa nyt? Oliko se Spetehi peräti? Tää on muuten ihan kova tää meidän skanneri täälläkin, kun mä tiedän noin ionimyrskyt etukäteen. Mitä sanoo Spetehi? Mihin mennään? Tuoltahan pääsee hyvin lähteä eteenpäin. No eikö me lähdetä heti ensimmäiseksi tappeleen tänne? Näytetään kuka. Tappelemaan tänne on tultu, että... Heti lähdetään alussa taaksepäin, että päästään tappeleen. Just näin. Mä nyt mulla enää pulassa niin hitaasti, että sinne vaan. Ujui! Meillähän on stealthi mahdollisuus ohittaa toi... kokonaan toi skautti. Yrittää sitä. Meillä on siis... Mun mielestä tietääkö se ottaa myös stealthin vahvuuden siinä huomioon. Niin, kun tää on improvedi. Meillä on aika hyvät mahdollisuudet. Käytetäänkö sininen vaihtoehto? Kerrankin pääsee käyttää spessuja. Kyllä. Joo. Käytetään ihmeessä jo, että käytetään tiedettä hyväksi. For science. Ui! Rahja ja vähän muutakin. Nise. Nise. Sinne jäi ihmeautokin lötköttelemaan. Jäi päivystämään. Hei! Sitten, mikäs eläin tästä nyt tällä kertaa tulee mieleen tästä? se on joku tommonen... kaksikasvonen joku... Puudeli. Puudeli, kyllä. Puudeli tuli mullakin. Puudeli, jonka naamaa repästi joltain helvetin koiralta, jos toi... Mulle tulee mieleen se toi... Mikä on... Onko se babylonialaisilla se... Milloin se... Ihmisen pää ja leijonan vartalo ja siivet. Aarne kotka vai? Ei, kun silloin kotkan pää. Ai niin, ihmisen... Niin, no, joku sellainen. Kotka. Manticore. Manticore. No, joku ihan vitun kauhea joka tapauksessa. Mutta puudeli ja virtahevon risteytys. Puudeli pörsii sen rähisemään, eikö näin? Ei tässä nyt oikein... Kuka äänestää, että lähdetään jonkin tyhjiä? Jatketaanko se teihin valitulla tiellä? Juu, ei kai me tässä ruveta perääntymään. Vain ei näy repelin nokkakaan vielä tuolta. Niin... Niin, nyt tuli kunnon mantis. Tai no en tiedä, onko tämä nyt vielä kunnon mantis, mutta on ainakin teleporttia ja pommia ja heavy laseria ja... Sieltä on jo teleportille menossa jengiä. Joo, ovet käy niinku navetassa. Kuuluu kohta. Paitsi et ei kuulu. Nyt pitää muuten miettiä, missä järjestyksessä me ammutaan, koska... Ion Blast osuu hivenen myöhemmin kuin Dual Laserit. Se olisi järkevämpi ampua Ion Blast ensin ja sitten Dual Laserit. Mutta jos Dual Laserit, kyllä ne teleporttaa meille heti pirttiin. Kyllä ne sieltä tulee, mutta en mä usko, että se niin paha. Katsotaan tämä asejärjestys ensin ja sen jälkeen hoidetaan ne sisällä olevat. Niistä tulee ongelmia. Kaksi sieltä tulee. Hyvä, sä käy kerkeä ampua. Teleporterin paskat. Niin, jos minibiimi ehtis niinku... Mut kato, kun me ei kerätä saada niitten suojia alas. Ai niinku niillä on kahdet. Joo. Pistä aseisiin tosta tähän. Voidaan muuten kerätä. Ei, nyt... Ei, sieltä tuli, mut ei ne takaisin pääse. Nyt pitää miettiä, että mitä me halutaan niitä riittää. Pitäisikö kilvet vaan vetää? Olisiko tosta? Niin tosta saisi aika hyvän. Siinä on kova. Hyvä potti. Se on taas tekemistä tuonne sisälle, kun saisi tuon. Nyt me katsotaan medbeissä. Ai jumalauta, minkä tekivät. Medbeihin menivät. Medbei vaan päälle ja alkaa lahtaaminen. Yksi. Ei. Ei ole muualla vissiin järjestelmiä. Sporal, onks toi joku sun tuttu? Ja mä kattelen vähän hampaat, näyttää tätä tutulta. Joo, no kohta pääsit niistä tunnistamaan hänen identiteettinsä. Ei siitä muuta jäänytkään. Ei paljon, raajat irti vaan, että... Se on varmaan noin mantisien sukutapaamiset, kun aina näet kälyyn, niin muistat, että se söi sun veljen pää. Joo, nyt on muuten... synnytyksessä. Olo tuolla aseosastolla. Ja... Ei kun parittelun jälkeen hänen vissiin... Ne Oi. Nyt täällä on hyvä meininki. Kaikki sinne. Hyvän kohta tota steltti päälle, niin eihän tää... Noin. Oh. Kato. Siellä on kunnon tulipalot, joo. Kuuluu se ääni, ne pisti sinne teleporttipommi. Niillä on tuo launcheri tossa.
oikealla. Joo. Latautuu vaan. Unno sikoja. Nää nyt vähän yrittää jo. Kokeillaan saa yksi isku läpi tonne. Sieldeihin. Sieldeihin. Okei. Okay. No onneksi että laseri ei ole vielä päällä. Tästä mä yrittää hipasta ennen tota minipinnillä tautua. Varmaan pistä vaan menee. Mut se latautuu sen nopeasti kuitenkin. Ihan plastia laserit shieldiin, niin sit voi piivillä tehdä mitä huvittaa. Juuri näin. Miuf. Oi saatana. No, ei nyt ihan mitä huvittaa, mutta... Mikä meiltä meni? Onko se ovet? Ovet. Ukot koteihinsa. Me mennään tota... Ukot koteihinsa. Mutta tota, että tarvitaanko me noita suojia? Meillä on... Mitä, eikö mä just lataudu toi... Noin. Me ollaan piilossa. Missä palaa ovihuoneessa? Ja ovet on... Ovet on paskana tietenkin. Aivan. Eli tota, se pitäisi niinku hoitaa. Kyllä. Tää ainakin ollut päästämättä sitä tänne. Jep. Ehkä se on parempi pistää sammuttaa. Jos ette aseille ton tota niin... Onko se sporaali, joka siellä nyt on? No meillä on aseet latattu. Niin, no juu. Meillä on nyt steltissä. Pilottiakaan ei tarvita, joo. Sinne ei mahu vaan kuin kaksi kerralla. Pitäisikö pistää pyssyt laulaa nyt odotellessa? Mitään. Joo, kyllä mä oon nähty jo ihan tarpeeksi niitä pyssyjä. Hyi! No niin, ja siitä. Ai. Se oli siinä. Ooh yeah! Yes. No noin vähän jo yritti pistää hanttiin, mutta lopputulos oli surullinen niiden kannalta. Joo, yksi tarkoittaa niiden äijät tarvitsi lisää. Paus, kui saakeli. Joo, tämän. Okei. Okay. Ei ollut kaukana. Ei tuli paloja. Mä grillattu. Appe on hyvä. Ja tota, kattokaapa runkovaurioita. Ei juuri mitään. Ei juuri mitään. Tämän tuhoutuneen mantisaluksen kunniaksi haluaisin ilmoittaa, että minulla on hyvin huono vitsi keksittynyt tässä. No, vitsit on perustuen, perustuen viime tota noin, eläinkeskustelun nebuloista, niin mikä on mantisten lempimusiikkia? No, sehän on tietenkin mantiskore. Arhaa. Ei saatana. Tää oli kyllä huono. Kieltä hiuk-osastoa. Kyllä. Mantiskorea. Minkälaista musiikkia on mantiskorea? Et halua kuunnella. Sellaista ihme sihidää. Niin, siis varmaan... Eri hankaamista. Ihan, siis laitetaan normaalit soittimet kaikille käteen, mutta niitä pitää vaan soittaa puukoilla. Kyllähän noit heinäsirkat ihan hyvin sirittää itsekseenkin, niin pistät vaan viulut käteen. Sirkkojen laulua. Kuunnellaan vaan hetkinen, mantiskorea. No ei ton enempää, kiitos. Okei, nyt. Kaikki on ihan ok. Kaikki on ihan ok. Kaikki on hämmentävä hengissä. Joo. Melkein noita ovijärjestelmiä kyllä jossain vaiheessa parantaa. Kyllä ne vois olla paikallaan vähän saada upgradea. Mut katsotaan nyt, mä näkisin, että se lisämiehistö olisi aika niin, semmoinen. Niin, sinä voisi laittaa yhden ukon. No periaatteessa yksi menee kyllä sieldeen. Kyllä. Jaha. Lehti vaan ilmoitusta, että palkataan miehistä. Palkataan, mahtuisi. Tota niin, ei ole väliä minkä värinen tai kokoinen oot, mutta... Niin, ei ole mitään väliä, tänne vaan. Tässä on melkein selkeä reitti. Selkeä reitti lähtee tuosta ja täältä sitten harhailla ja zigzagat on niin pitkä, että päästään tuonne. Siellä näkyy Rebelin nenäjä tuolla. Okei, Setehi, sä oot tähän mennessä erehtymätön ollut, niin kerro tota niin... suunta. No kyllähän me tuolla tappelulinjalla jatketaan. Tappelulinjalla? No totta. Täällä on kyllä niin saakelisesti sektoreita, että miksei. Sinne vaan. Oho, myräkkä. Täällä oli myräkkä. Halpertti ja heavy laseri, mutta vain halpertti käännistyy. Toi taitaa mennä yhdestä kilvestä läpi niin, että heilahtaa.
Alberti tekee kaksi, joo, se tulee yhdestä läpi. Yhdestä läpi. Mut hei, nyt pitää katsoa, että kun mennään stelttiin, niin laitetaan sinne täydet tehot ja happi vai suojat vai minibiimi. Happi ja minibiimi. Meillä on aikaa tässä kuitenkin hetki, niin kyllä varmaan minibiimi. Joo. Ja ei se happikaan nyt ihan heti lopu, niin... Niin, mutta mä yhdellä saan... Niin, no joo, se on kyllä totta, niin... Pidetään happi niin pitkäksi aikaa, kun tarvitaan. Selvittää. Aiku paukku. Ioniukkoset. No niin, sitten lähdetään palottelemaan tuota koskiaista. Vähän saadaan kaikki läpi, kun vedät sen ionin suojiin. Aivan totta. Tai tällä hetkellä itse asiassa se on ihan sama, mihin se tähtää, koska silloin jos niin, on suoja päällä, niin se imeytyy suoraan tuohon suojageneraattorissa. Ionin vaikutus. Sitten laitetaan perään laseria aseisiin. Chipmunk liittyy seuraan, mutta hän on avaruusjunan kyydissä. Hän on tällä hetkellä niin kuin mutella, mutta uskon, että verenhimoiset ratkaisut vaatii verenhimoisia hiljaa sivusta nyökyttelijöitä. Niin toivotaan. Kuka hänestä vastaa? Paras mitä voi olla. Juu, tuo on justiin hyvä. Ai. Siellä rupesi ovet aukeilleen. Niillä ei olisi medbeitä. Ai saatana. Pisti lisää poveria sieltä ehdinnäköjään. Ne lataa. Oli hetken kaksi. Vain hetken. Oi kiitävän hetken. Pitäisikö me rytmittää vähän näitä kuitenkin nyt? Päästään kohta nimittäin sua täyttiinkin, jos tarpeen. Ei kerännyt vielä tässä saa korjattua aseita. Bioplastia suojaa, laseria perään ja minibiimiä kulkusille. Ei saatana! Turha ampuu minibiimiä. No mitä me steltissä tehdään, kun ne ei lataa aseita? No ei. Eipä nyt. Ei ainakaan lataa nyt. Vaanita. Niin, justiin kunnon stalkerin meininki. Rupatellaan. Noi, ja siitä se samanlainen tosi ärsyttävä murha. Ota, kun mä löysin. Sweet spotti. Ai että. Kato. Ei mä tarvita noita. Vituut kuima. Just näin. Me ei todellakaan mitään avaruusruotsia opetellut. No niin. Kuplasti. Ois kannattanut ehkä tarjota kaikki mitä löytyy, niin no. Niin, aika hyvin puolella virralla pärjättiin, mutta toki pitää muistaa, että vihollisellakin oli puoli virtaa, että ei se pysty käyttämään kaikkea. Onko ollut riittävän tieteellistä tähän mennessä tää nebulointi? Nebulan tutkiminen, Terppa. Sopivasti ainakin ruumiit on ollut tutkittu. Kyllä. Oli muuten hyvä, että oli ne hapeet päällä, kukaan ei olisi muistanut laittaa niitä takaisin. Kenellä tuli rehellisesti sanottua koko taistelun aikana mieleen, että paljon meillä on happea? Tai hiljasta. Setehi, tarviiko edes kysyä? Ei tarvitse kyllä. Niin hyvin on tähän mennessäkin toiminut. Niin. Kyllä, täysiä päin. Mantis Fighter! Wah. Next time you voi olla. Almost. Ei oo helppo, mutta. Sieltä voi tulla teleporttia. Enää vielä mitä. Tulee. Joo, tulee aina. Nella bike beam ja heavy laser. Edelleenkin, niin nyt voitais laittaa tuota tehoa. Kaikki. Paitsi medbay. Ja teltti ihan pykästä. Joo, siellä on taitaa olla yksi ukko muuten niitä teleporttihuoneessa. No yksi lähti menevän sinne. Joo. Yhden kerran auki. Yhden kerran auki se ovi, eikä se ollut auki kovin pitkä. Me tarvitaan kohta tänne Discordiin uusi happigeneraattori, kun lisää porukkaa vaan ilmestyy. Joo, alkaa vähän niinku... Mitä meillä on happi? Jarkkokin tuli mukaan, tervetuloa. Ai saakeli. Okei. Okay. No me voi olettaa, että sieltä tulee se yksi mörkö läpi.
Mutta mä tehän noille sitten kiusaa sillä tavalla, että ruvetaan ampumaan. Niin me halutaan, jos yksi tuo laseri pääsee läpi, se aseesi. Aseethan on perinteinen. No niin. Pitääks odottaa? Eikö niin shieldit? Pitäisikö pistää shieldit paskaks kunnolla tolla? Minibiimillä. Niin. Vai aseet? En tiedä. Meillä kyllä, jos me päästään taas laillisen ampumaan, niin päästään niistä läpi ihan kivasti. No ne on muuten meidän medbeissä taas rikkomassa paikkoja. Tämähän meni kivasti. Tää itse asiassa meni kivasti. Siis. Joo. Ai suojiin. Se ei tee suojiin. Toi on hyvän näköinen. Se ei tee kuihen lätkän kuitenkaan tonne. Sporaali ja tota, spete, eiku toi spetehi sinne tota niin. Enää tässä tarkastaa hampaa. Joo. Täällä on paljon reikiä kaverissa. Tota niin. Ai ai ai. Ei, ei enää. Suuta vaan isommin auki. Vittu ne on hullui tuolla. No sitten voi hengaamaan tonne. Tulisiko se takaisin? Ai jumalauta. Suolit taitaa riittää. Varmuuden vuoksi. No niin, hyvästi. Hyvästi mantisit. Suotakaa mantikorja teidän taivaissa. No niin, sehän menikin vasta. Kyllä nää nyt. Tässä rupeaa kohta tulla semmoinen olo, että mikä meidän strategiossa on vikana. Jotain tässä nyt on hämmentävää. Mut voi miettiä silläkin kannalla, että mitä helvettiä me tehdään, jos tänne tulee kolme ukkoa ja ne rupeaa rikkoa jotain ovijärjestelmiä ja happijärjestelmiä. No, sitä mietitään sitten. Tää alkaa ole mätäkkääkin, että voi alkaa Ukrainalle kohta jotain. Niin. Joo. Nää punapaitoja. Onko ne mitään rojuu, mitä kargo-veissä, mitä voi myydä, jos päästään. Ei, ei meillä ole löydetty oikein mitään. Eikä meillä ole augmentation eikä oikein mitään vielä. Tuo skannerit on kyllä semmoinen, että se on ehkä osoittautunut ihan hyödylliseksi nyt. Täällä Nebulassakin on pystynyt katsoa niinku näitä, missä on tappeluja ja ne, missä on turhaa. No eipä noista nyt näitä ylitarjontoja olevaa, että se on ihan hyvä alusti. Runkoakin on 29. Ei helvetti. Siellä olisi kuulkaa pojat Store. Onko se tehi tappeluja Store? Mitä mieltä? Juju, kyllä. Lisää rahaa niin saadaan ostettua kaikki mitä on tuo. Kyllä. Ja enemmän. Vähän turhaakin. Ja lisää mantiksia. Lisää mantiiseja. Nehän oikein metsästää meitä, saatan. Oho. Niillä on muuten ase. Jos ei oltais niin ylivoimaisia muuten, niin vois alkaa hirvittää. Niillä on ase. Ai ai, on siellä on muuten tommonen teleportti-pommi taas. Jep, ja eiköhän se oo. No. Juoksi tonne takas kilpiin joku. Mä lyön ensin ionplästi tosta. Minä taas joo, vaikuttaa onkin. Ennen kuin... Näin. Ja oisko se sitten aseesi? Tuo vähän hirvittää tuon... Joo, kieltämättä. Hommi on paha. Jes, ja samanlainen ruma isku. Meillä on ohjaamossa kirppu. Kirppu! Kyllä ne nyt haluaa serkut tulla sporalia moikkaamaan ihan niinku tosissaan. Kuuluu, että Galaxin paras hammaslääkäri on mestari. Saikon ei palauttaa sitä. Kyllä nyt on tieteen tekemiselle taas mahdollisuus. Ja johonkin se ruumis hävisi saman tien ja nyt sporaali vähän lihavampana poistuu takas tonne. Muista ottaa ksyliton purukumia. Ai. Just oli tullut se pommi. Excelente. No siinä sitä on nyt sitä pätäkkää sitten. On. Kuskille kaljaa, ettei nuku rattaa. Miksi? Se on ihan siis sen huoneen niin kuin se muitakin ominaisuuksia voi arvostaa. Kuuluu, että sähköhinta on vähän nousussa, ettei ole nyt oikein varaa parannella.
Ai ei, mulla alkoi just eilen uusi sopimus sattua. 70 senttiä. No ei sentään onneksi. 15, mutta silti 5 kertaa isompi kuin ennen melkein. Miten meidän kuski on noin hyvä hassaissa? Onko aikaisemmin ollut? Kuoliks meiltä kuski joskus? Meillähän tuli ruumiita vissiin siinä. Nyt voisi olla kaupan kautta ja hitsi, sieltä voitaisiin niinku... No, katsotaan mitä on tarjolla. Toivottavasti saadaan henkilökuntaa lisää. Miten voisi tietysti vielä käydä tosta? Niitä kerkeä se alapalluran käydä ennen kuin menee kauppaan vielä. Siellä ei varmasti ole jättiläishämähäkkejä, eli Setehi, sä oot tehnyt kovia päätöksiä tähän asti, niin... Kyllähän me nyt vielä yhdet avaruushämähäkin tästä voitetaan. Jää, kun emme ole rungossa ja mitään vaurio on nyt, mutta pikkuinen klommo tuolla. Noniin. Los Piratos del Mundo. Saatiin niitä piraatit. Smugglereita. Meillä on hyviä kokemuksia niistä. Miet voisi jäädä myöskin henkilökuntaa. Totta. Tällä kertaa varovasti ammutaan. Slugeja. Aha. Oho. Tästähän tuli. Johanne leikkii samoilla pyssyillä kuin me. Stelttihippusilla. Minkälaiset laitteet niillä on? Me ei tiedä. Kato, me päästään varmaan ampua ensin. Tuo flakki ja joku laser. Ja mikä toi toi? Mä otan valmiiksi nuo Darkest Dungeon kuotesit tähän esille, että mä voin sit ruveta latelemaan niitä. Toi Charge Ioni. Jaa. Niin. Suojiva aseesi nyt tuolla aserilla sitten Ioni on matkalla. Tietysti se voisi ottaa sillä kannalla, että jos kyykyttäis suojat. Yes. Koita joo suojia ja sitten minillä. Joku saa Asporaali sai leveli. Ai jai, siinä on aika mehevä. Mua niin jotenkin vituttaa yli kaiken tuo noiden stealth-hailu. Niin. Se on meidän juttu. Jep. Ai jai. Kato. Oi. Mitä osu helvettiä? Osu. Se on plus 60 evasion ja silloin kun se on stealth. Ja molemmat osu. Sporaali. Sä oot kyllä meet ehkä pikkasen hukkaa tuon hammaslääketieteessä. Mä oon muuten levelin kanssa. Hampaiden poraamisessa pitää noin olla tarkkana. Kyllä. Noin väistetään. Onko sun vastaanotolla semmonen niinku pumpat, niinku jaloilla pumpattava pora, että sitä pitää polkea, että se toimii? Joo, sen takia on hyvä, että on useampia jalkoja. Niin. Mä ajattelin, etteikö potila sitten polje sitä? Laita tuota moottoria minipiirin. Ne yrittää karkuun. Jep, mut ei pääse. Se samaa vaan. No, ai. Ja OK. Kyllä. No, nyt rupes kiinnostaa antautuminenkin. Me tarvita teidän kokoisia osuuksia. No mitäs, hyväksyttekö antautumisen vai onko vielä tuoreessa muistissa nämä smugglerien? Ei missään nimessä. Ei vittu senttiäkään periksi. Ei oo antamassa orjaa. Se on totta, ai jos sieltä suhteen. Niin, jos olisi orjaa tullut, niin sitten ehkä. Ja miehistön jäseniä. Ei nyt saatana sentään mitään ruukeja olla. Noin. Siinä nähtiin toinen steltsi. Yhdessä aikaa. Ja se on nyt kilon palona ja... Aika jees. Kyllä. Ja mukavasti on tavaraa lompakossa. Nyt taitaa olla store-aika. Sture. Sture. Laajennuksen miehistö jopa. Se on kiva saada muutama lukka. Joo, me saadaan kaikki kolme, jos siellä on tää kolmen rio tarjolla, mikä usein on. Ei tietenkään. Ei ketään. Ne on kuullut, että minkälainen alus on kyseessä, niin ne niin kuin ei riitä taito. Mut hei, meillähän on siis yksi systeemipaikkakin tyhjänä. Täällä on droneja, en tiedä. Niin. Mä oon melkein siis... Vaatii irtaa kyllä sitten lisää, että siihen on kanssa resursseja, jos pitää uppaa. Mitä toi hacking oikein teki? Sillä saa niiden jonkun systeemin ikään kuin toimimaan käänteisellä tavalla.
Ei se nyt omilla aseilla itseensä ammu. Ei, mutta niinku, tota niin, shieldit pumppaa itseensä tyhjäksi ja niin edespäin. Oli toi vähän paska kauppa. Mitä toi leifpi? 3 hittiä per room. Recast power 4, että se on semmonen. Jos sen häkkiin heittää happihuoneeseen, niin tyhjentääks niitten happeen sitten? Kyllä. Juu. Muistaakseni näin. One of the most, näytän vielä, glaive beam. One of the most powerful weapons of war ever created. Eli se leikkaa niinku 2 kilvestä läpi. 3. Vai 3? No 2 läpi. Niin, että se... Yksi menee sitten vielä. Ei kyllä niin hienoa nähdä actionissa. Mäkin vähän kutkuttelis, mulla ei ikinä ollut glaive beamia. Meidän pitäis päivittää... 4 poveria on aika paljon. Niin, no se on, mutta ei... 3 pykälää asejärjestelmiä. En mä saata sitä päälle näillä. Mut hei, one of the most powerful weapons of war ever created. Hei, voiks tolleen niinku sanoa ei? Mitä täällä oli ykkös? Pakko sanoa ei. Tää on huono kauppa. No, ehdotan, että otetaan seuraavaa kauppaa. Tässä ei oikein meille mitään. Fixata klommo. Eiku valitsi toi fix all. Myllytys naarmu pois. Joo. Tai jos toi glaive beam vähän semmonen, että pistät Nissan Micran 150 millisen. Kyllä, hei, just näin, pitää olla. Ollaan mulla on omassa Micrassa. Törsätty jo tarpeeksi. Säästellään, jos ei enää puhuttele, jos ei... One of the most powerful weapons ever created. Saat teidän siis meillä tossa nyt voidaan kostumaan. Pumpata noita omakin aluksen upgradeamiseen. Se, se mikä mua vähän kiinnostaa, niin ottaa drone-kontrolli ja anti-drone, koska... Meillä on... Ei huono. Toi setti, mitä me nyt ollaan tehty, niin se on ollut parissa kohdassa niin siinä sen varassa, että mä saan vihollisen attack drone pois ja se on saatu. Mutta jos me ei saada sitä, niin täällä meidän yhdellä suojalla ja ilman cloakia silloin, kun me ollaan näkyvillä. Tarvitaan 1 poveri lisää. Paljon maksaa 1 poveri lisää? 25, kun se on vai 30 jo tässä vaiheessa. Reaktorio voi olla kallis. 25. Meillä ei ole vielä hirveän paljon tästä pumpattuja reaktoria. One of the most powerful weapons ever created! Kyllä se mulle käy. Kyllä se... Ai, se on kyllä niin hieno. Ostaisin. Äänestyksen paikka. Eli vaihtoehdot oli toi Nonkindi ja Esan ihan järkevä drone plus anti-drone-systeemi. Eli dronet. Ja vaihtoehto 2. One of the most powerful weapons ever created! Eli kuka, aloitetaan rummarista. Joka glaive-beamiin tarttuu, se glaive-beamiin hukku. Mitä? Teleporteri. No se on yksi vaihtoehto. Teleporteri. Se on grummari. Koffinportteri. Sitten Jarkko. Kaakkonen. Eli one of the most powerful weapons ever created. Lantatussu. Dronet. Mikä? Dronet, joo. Sitten Nonkindi. Se oli se dronet. Joo. Sverbe. One of the most powerful weapons ever created. Hyvä. Setehi. Ne ei voi tuhoa meitä, jos meillä on one of the most powerful weapons. Live. Sitten Terppa. No, kyllähän tommonen iso pora kiinnostaa aina, että glaive beam. Eli me valittiin one of the most powerful weapons ever created! No niin. Hyvin kun se glaive beam ei hukkuu sanotaan, mun sanone. Tämä ei päätö hyvin. Joo. Ja tämähän ei tarkoita sitä, että tuo pitää toistaa joka kerta, kun sillä ammutaan. Mä ajattelin, että mä teen sellaisen soundboardin, niin. No niin, katsotaanpas, mitä me tarvitaan. Saadaan edes ammuttua kertaakas sille. Katsotaanpas nyt. Täällähän se pötköttää. Jotain pitää pistää pois. No on se vähän isompi. On se vähän vitusti isompi, joo. No me tarvittais niinku... Asejärjestelmiä pitäis lyö... Ehkä se... Oletaan muuten latautua. 25.
Tämä ei pääty hyvin, koska tämä ei pääty ollenkaan. Niin, tämä päättyy siihen niin kuin maaliin menoon. Ainahan me voin myyä minipiin. Paljon siitä on marka. Markan minipiin. Eli me tarvittaisiin ainakin kaksi lisää asejärjestelmää. Tai periaatteessa yksi riittää. Niin, niin me saataisiin pelkästään toi päälle. Mutta hei, kahden suojan viholliseen se vielä uppoo. Niin, se menee läpi ihan, että heittää. Katsotaanpas kuitenkin, että pitäisikö me laittaa vähän asejärjestelmää. No ainakin yksi on väkisin laitettava, jos jos toisella ottaa yhtä asetta, niin me voidaan ottaa tuolta moottorista tehoa silloin, kun me ruvetaan kurmuuttaa. Kyllä. Koska lähtökohtaisesti... Vaan nyt vaan, kun joo. On iso pyssy lisää. Joo. Tulee mieleen niin kuin sitä Final Fantasy 7, se Mako-kannon siinä yhdessä vaiheessa. Ai jumala. No niin. Ai saata. Niin, sit se on vielä Ion Blasti menee ekana paskaksi. Vai ottaako se sen ekan, mikä on virrotettu peräti? Ei, kyllä se ottaa tuon myös. Se järjestelmissä, niin jos sulla on käyttämättömiä systeemipaikkoja ostettu, niin ne damitsit menee eka niin. Noniin. Eli sama niin kuin suojissa, että jos sulla olisi tuossa vaikka yksi palkki suojaa lisää, niin sä et saa uutta bubleen, mutta se absorboi se eka damage. Noniin. Eli selvä. Kohta päästään kokeilemaan, että kuinka käy. Tämä ei pääty ollenkaan, niin kuin Jarkko sanoi. Reaktoriin me halutaan seuraavaksi Jarkkoa. Mutta tämä on siis, tämä voi olla ihan hyväkin päätös siinä mielessä, että meillä on vain kolme asepaikkaa. Eli isompaa pyssyä sinne sitten. Nyt me mennään niinku puudelin persereikään. Tuohon, ja... Mä en tiedä, miten päin te olette tätä puudelia tulkinnut, mutta niin... Mäkin se toin kaula, mutta... Musta on niinku hännän tyvi, jos se on sinne tupsuhäntä ja sit se on tuonne virtahevon pää. Joo. Kyllä oikein on tupsuhäntä. Se on menossa väärä. Eli persereikä on niinku... Mä lähtee tosta. Lähdetäänkö suoraan testaamaan? No se olisi kyllä aika niinku... Tässä seurassa jopa järkevä päätös. Setehi. Juu, sinne vaan totta kai tätä nyt vehkeet kokeillaan. Riippumatta mikä alus siinä on. Vaikka se olisi kaverialus. Aha! Cloakingi. Mitä? Tuntiinko me näin kauas olemaan testaamatta yhtä kaikkea aikojen tehokkainta asetta, mitä ikinä kehitetty? Eikä me kaukkimme. Onko yllättäisiä? Tarvitseeks kysyä? Oh shit! They have one of the most powerful weapons ever created! Tuo Claybeam, niin lataus on kyllä semmonen, että täytyy nyt muistaa, että me kerätään ladata sieltä tuossa Cloakin aikana kokonaan. Totta, mutta me pystytään Dual Lasereilla vetämään niitä kilvet pois, että se tekee vielä enemmän vahinkoa. Mä näen, kuinka pitkä siinä on se viilta. Yksi missi. On se aika reitä. No, ihan jees. Ärhäkkä. Tästäkö tosta vaan? Katsotaan, mitä tapahtuu. Tää on vielä praktisesti silleen, että se pääsee mahdollisimman äkkiä tänne aseisiin, jos niillä kerkee suojata kataa. Ui! Oh yeah! It is... Kyllä. It, kyllä. Oi. It's trying to escape. Voi se tuli huonot kyllä housuun näin. Dileit saman tien. Mikä vitun ase niillä on? Ai. Dual Laser kerkee ampua yli kuin kolme kertaa ennen kuin toi on latautunut. Ja sitten... Nice! Tiedätkö mitä? No, mulla ei varmaan ikinä ollut tästä Claybeamia, kun mä katson, että se on vielä noin paljon virtaa ja latautuu noin pitkään. En ole ikinä ostanut on se tullut vastaan pari kertaa, mutta en ole käyttänyt kertaa. Se oli ihan... Ei kannata yhtään. Ei kannata niin, yhtään. Niin, nimenomaan, että kaduttaako nyt ostokset vai? Tästä mä lyön reaktoria vielä. Vielä. Joo, reaktori voisi olla ihan hyvä. Koska kylmästä virtaa kuitenkin tarvitaan. On, ja noin moottoritkin on hyvä pitää silleen, kun kyllä sitä rupeaa tulla tavaraa. Kun me nyt ei haluta sattumaisesti ystävät suojaa niin hirveästi. Nebula, Ionstormi. Ionstormi on nyt vähän nihkeä. Se voi olla vähän nihkeä, mutta toisaalta... no, en tiedä. Sitten otetaan vaan
jos ei muualta, niin sitten teltistä pois. Mä otin telepaattisen yhteyden setehin ja se oli sitä mieltä, että kimppu. Juu. Aha. Siellä on vaan yksi sieltä ja aivan sama. Kato, ei ole sitäkään. Niillä on cloning bay siellä. Nyt katsotaanpas nää aseet. Nyt pitää miettiä sitä, että halutaanko me ensi iskua esimerkiksi dualilla ennen kuin me... Vai? Me ruvetaan... Power. Niin. Tuolta tulee... Mitäs niillä on? Niillä on... Eikö toi heavy laser yksi? Heavy laser se joku on. Onko toi kakkonen? Se pamauttaa ikävästi, riippuu mihin se osuu. Koska jos me lyödään suojat, niin se ei tule läpi. Vai onks... Niin, ota... Onko toi ykkönen vai kakkonen? Ampuuko toi... Jos se ampuu, mun mielestä... Mä heittäisin, että yhden, mutta... Vielähän se selvii. Koska jos se ampuu yhden, niin me voidaan ottaa... Sieltä vaan päälle. Niin. Ja mehän voidaan jopa... Me voitais tän näin. Joka tapauksessa yhden, se vaan tekee niin enemmän damagea vai? Se menee aina vaan... Heavy laser 2 ampuu 2 polttia. Okei. Okay. Sitten loukkaat eka. Niin, mä, koska meillähän... O2 ja... voi laittaa siihen cloakiinkin. Näin. Totta. Eka cloak loppuu ja sitten paperit muualle. Loistava ajatus. Me saadaan claybeamista osaa ladattua tässä. Osuukohan se Gleibiin, mutta pystyyköhän sillä ampua viiteen huoneen kerrallaan tässä? Tässä yhteydessä ehkä ei voi varmaan osu. Toi lepii saa yhdellä siivulla. Ai sä laskit noin palkit jo. Tarkistit pikselit ja laskit palkit. Ai niin, tuosta saa sähköä pois silloin, kun se latautuu. Ah, okei. Okay. Ei se haittaa. Sieltä tulee rockia. Mut meillä ei oo Ei. Mut nyt meillä on. Lähetäänkö toista suikaloimaan? Ai jumala, ota! Noi! Noniin! Se sitten! Aika voi jumalata. Toitellaan. Joo, mutta eri bändeissä. Nimittäin toi rokki jäi vielä henki. Se ei ehtinyt tajuta, mitä tapahtui. Meillä on nyrkkikappelu vielä käynnissä. Hyvä, että se ehti just teleporttaa tänne, kun sen alus oli jo pulveroitunut. Tästä näköjään tulikin speedrun. Joo, speedrun. Hei, meillä ei hoppe. Joo, no onneksi nyt saadaankin sitä sitten lopulta. Tuosta taas tuli mieleen tuosta kohtauksesta se Star Warsissa, kun se yksi joutuu katsomaan, kun se kotiplaneetta... Niin Alderaan räjäytetti, mutta tässä on se ero, että toi ei ehtinyt edes tajuta, että se tapahtui. Että... Tai jos se näki jostain silmänurkasta, että hetki, mikäs tuolla välähti tuolla? Mikä tossa monitori? Miks mä alussa tuolla monitorissa? Paluunappi ei toimi. Mitä vittu tässä lukee, että ei oo enää paluusignaali ollenkaan? Siis yhdellä vitun ammuksella tuhottiin rokkialus. Joo. Kyllä. No mutta... Se on one of the most powerful weapons ever created. Weapons of war. No niin. Silloin kun tuota ei käytä sotimisessa, niin sitä käytetään varmaan planeettoja siivuttamisessa. Nyt täytyy katsoa, että me tänne ulkopuolelle kun hypätään, ne liikkuu sen normaali, eli vielä hivenen nopeammin tosta. Eli... Ja kerätään käymään toi yksi ylempi, sit store ja sit exitti. No. Totta. Saattais olla massia henkilökuntaakin. Ehkä nimenomaan. Just hyvä säkällä saa, ja sit voi myydä ton meidän... Joo, vähän tää looking for love. Tai henkilökunta empu. Kyllä kaikki käy. No ei helvetti. Ei me kyllä tarvita ohjuksia, mutta meillä on kyllä löpöä. Onhan toi ihan sika hyvä niinku kauppa rahana, niin, mutta jos... jotain voi myyä. Niin... Niin, no. Ja meillä on ihan... Ei kyllä oikein mitään. Toisaalta mulla tuli semmonenkin ajatus, että jos me löytäisi joku pikkupommi, niin olisi vaikka ionblastia pikkupommi ja sitten tuo kleiveri. Jos sen pommin saisi katsoa tonne Fieldihuoneessa, niin Gleivillähän silppua niin, sitten kovemmankin. Se ionipommihan menee kivasti kova, suojelemiin. Se olisi kova ja sen lataaminen kestää suunnilleen saman verran kuin Gleipiin. Niin, että... oikeastaan mikä... Niin. Joo. Mm. No, mutta niitä on jo nyt 24. Niin, 30 riitti sektorin loppuun, jos käyttää pelkkiä pommeja. Niitä nopeasti laskettua, me voitaan 24 taistolla noilla, mitä meillä on nyt. Ai jumala. Mutta irtos piuha. Pulle on aivan sama. Niin. Do what thou wilt. Mun mielestä mennään kaupoille suoraan. Joo, ignorata tää nyt. Tore, no ei tolla kyllä saa mitään. Mutta jos siellä on miehistöä ja me myydään se meidän... Minibiimi. Minibiimi. Monta markkaa siitä saa? Katsotaan. 45 markkaa on Björn. Björn. Mut hei, slugeja!
Niitä on aika harvoin tarjolla. Ei riitä rahat. Ei saatana. Vai pitäisikö mä ionplasti pois? Niin, se on kyllä. Sitten riittäisi Björniin tai... Minibiivistä saa sen 10. Siis kun, jos me otetaan slugin, niin sitten meillä noi teleporterit paranee yhdellä pykälällä. Tai ei teleporterit, kun noi skannerit, niin... Markkeli ja Ari. Toisaalta me ollaan vielä... Onks tää kolmas sektori nyt? On. Kerkeä sitten. Mitä erikoista aitoa noilla? Kato, siellä on... Sieltä... No niin... Ois olla jopa aika hyvä ratkaisu. Eli pistetäänkö ion plastiin? Siitä on yhden poverinkin vielä sieltä, eihän sitten... Niin. Ei saakaan. No ei, mutta se lisää sen tuohon... No joka tapauksessa täällä pistetään nyt. Hyvin palvelit, mutta nyt on tullut aika. Mut se ei riittänyt, sit pitää myös ion plasti myydä. Kannereista on kyllä niin hyvä apu. Joo, mun mielestä niistä ei missään nimessä kannata luopua. Eikö niitä ohjuksia nyt voinut myydä jostain? Niitä ei voi myydä valitettavasti. Siellä tulee vaan eventtejä, missä niitä vaihdetaan tai ostetaan tai muuta, mutta... Se joo. On... Oli se Ionblast jo hintana. 15 sitä saa. No Dual Laser vie ihan kivasti se kaksi, että ajatellaan, että jos meillä olisi 4 suoja-alus vastassa, tämä osuus molemmilla no, kaksi niin pois. Niin silloin Gleivistä meni yksi läpi. Niin. Tuo on vähän kyseenalainen tuo Ion Blast, että välillä se tuntuu, että silleen ei yhtään mitään, välillä se pelastaa kokonaisen päivän. Joo, mutta nyt meillä rupeaa pikkuhiljaa muuttua tämä rytmitys tässä taistelussa, koska Gleivimi on... Se lataa niin se lataa hitaasti, niin että... Kyllä. Ei se niin kuin Ion Blast kerkeä ampua ja niillä kerkeä palautua sua, että se ampuu ja palautuu sua, että niin tämä Gleivi kerkeä räiskästä kertaakaan. Että... Joo, mä oon sitä mieltä, että yksi molluskin mahtuisi kyllä miehistöön ihan hyvin. Markkel. Se oli se sieltä. Angela Markkel. Joo. Ai ai, kukas meille tuli kyytiin? Suoraan Markkelin sarjakuvasta. Jarkkohan se sit varmaan sit on oltava, koska meillä on tää Chipmunkki äänettömänä, niin... Lurkko. Jarkko, mikä on hyvä etananimi? Mikä? En mä keksi. Mikä Lurkko? Lurkko. Joo, kyllä. Blurkko. Ai jumalauta. Blurkko. Station saved. Asemapaikkana tässä. Mä saan se pikkuinen suojakilpikin, niin Ai saakeli. Siellä se läiskii noilla... ulokkeella. Se olisi vielä parempi, jos sillä olisi se kotilo selässä. Niin on jo. Ja sä oikein kirjoitit sinne. Mulla oli jotenkin tää striimi niin pikseleenä, että mä en nähnyt. Vai nimeksi vai? Niin. Se on Blurkko. Okei. No niin. Jees. Sitten me heitään yksi käydä ja sitten esittiin, mä väittäisin. Joo, ei tässä mitään muuta enää kerkeä. On kerkeä käy. On kerkeä käy. Yes. Näinhän se menee. Oho! No, drone controller. Nyt saatiin se drone, mutta ei nyt vaan ole mitään millään ohjailla niitä. Miten tämä aluksen muuten järjestelmät ylipäätään, niin... Tässä taitaa olla se, että droneakin mahtuu sitten drone-järjestelmiin vaan 2. Joo. Joo, mutta ei se mitään. Sitten jumpataan tonne exitille ja katsotaan mitä sieltä tulee. Vai tuleeko mitään? Ei mitään. Aikamoista. Ei, hopsista. Sensoreilla sais skannattua. Joo. Wreckage. Tai kaasi. Ehdottomasti. Sininen kolmonen on vaikuttaa. Niin, kolmonen vaikuttaa aika. Se on aina, kyllä se sininen on melkein poikkeuksesta paras vaihtoehto. Rahnaa. No niin. Katsotaas vähän mitä meillä on ensi jaksoa varten tarjolla. Kun katsomme Next Sectoria. Tästä kerrottiin aika hyvä sivu tälle tästä. Kyllä.
meillä on ainoastaan abandoned sector. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? En. Tarkoittaa laniuksia. Eli ensi kerralla eläviä linkkuveitsiä tulee vastaan. En ole ikinä käynyt abandoned sectorissa, enkä tiedä mitä on tulemaan. Mutta kiitos kun katselit tämän jakson. Kiitos kaikille osallistujille Discordin puolella. Voitte klikkaa, pelaa FTL jatkuu ensi jaksossa. Bye! Bye.